Tervetuloa Raksapodin neljännen tuotantokauden. Tervetuloa Raksapodin neljännen tuotantokauden pariin. Ja tänään meillä on aiheena yrittäjän lomat, ja nähtävästi Nymanilla on ollut ihan liian pitkät lomat, kun tuo puhe tolleen takkuaa, mutta kuitenkin samalla käydään vähän tätä kautta läpi, mitä tässä on tulossa edessä. Justi se on näin. Intro pari. Raksapodi. No niin, ja laitetaan sitten kausi pyörähtää ja käyntiin. Tässä on nyt meillä on yli 60 jaksoa tehty, ja katsotaan, saadaanko se parikymmentä jaksoa tällä kaudella vielä lisää. Ja tosissaan edelleen juontajaparina mulla täällä tämmöinen toinen karvaturpa istuu toisella puolella pöytää, Jarkko Nyman. Kiitos, kiitos. Ja toisella puolella pöytää meillä on Keravan Karate Kid. Ei ole Kerava. Korso. Korso. Kaksi ihan eri asiaa. Aina mieti, kumpi se nyt on. Korso. Korson Karate Kid. No vaikka se. Katoiko se Karate Kidia? Totta kai. Joo. Siitä on tehty Netflixiin sarja. Joo, on katsonut senkin. Etkä ole. Oon. Ihan yksinäskin. Joo. Kato, verestele tuommoisia vanhoja ja kato lapsuuden muistoa. Joo, joo. Mutta lähdetään sitten ihan aiheeseen, niin käydään aluksi läpi se, että ennen kuin käydään noita vähän meidän lomia karkeasti, mutta voiko yrittää, voiko uusi yrittäjä pitää lomia? Ei varmaankaan ihan justiinsa silloin, kun yrityksen perustaa, niin ei ehkä kannata lähteä lomia haaveilemaan. Ehkä lomat edellä ei kannata alkaa yrittäjäksi, mutta yrittäjä voi pitää lomia. Mm. Mutta ehkä uusi yrittäjä ei täytyy ensin kerryttää lomarahoja. Mä oon tossa ihan samaa mieltä silleen, että niinku, et mullakin oli nyt ihan ensimmäiset niinku lomat, mutta se, että varsinkin siinä vaiheessa, kun yrityksen laittaa alussa pystyyn, niin on todella tärkeää saada se pohjakassa kuntoon, että se on ihan sama, että niin kuin pystyykö sitä tulevaisuudessa pitää lomia tai ei, niin siinä vaiheessa, jos ei sulla yrityksen pohjakassa ole kunnossa, niin se koko yritystä ei ole sitten seuraavana vuotena, että niitä ei kannata nyt polttaa heti välttämättä ekana kesänä, että kyllä se aluksi pitää asennoitukin silleen, että alussa, kun aloitetaan yritystoiminta, niin lomat paloo, niin, mutta niinhän se on, kun sä menet uuteen firmaakin eihän töihin, niin ei sulla aluksi lomia, että niin kuin että aluksi saadaan homma toimimaan hyvin ja sitten voi pikkuhiljaa niitä. Että kyllä mäkin olen pärjännyt se kuutisen vuotta. Kerran mä yritin silloin lomailla. Sain lämpöhalvauksen, ei ollut mun juttu. Mutta taas niin kun jätkä ei osaa lomailla. Mutta nyt mulla on vähän parempi resepti siihen. Tänä vuonna se onnistui. Niin se, että taas semmoinen, niin kuin mitenkä pääsee siitä arjesta irti, niin ei se tarvitse mennä niin kuin 8 viikoksi tuonne Thaimaaseen. Se riittää se, että niin kuin pidennetty viikonloppu, että perjantai tai maanantai, tai sitten tulee tämmöiset, niin kuin, että sulla on osuu vaikka joulu tai itsenäisyyspäivä, ja sitten sitä kautta saa vähän pidemmän, niin ottaa vaan, se on pikemminkin se, että miten ne ajan käyttää, että käyttää ne oikeasti itseensä ja perheensä niin kuin parissa, niin se on paljon isompi kuin se, että makaa sitten kotona siellä yksinä. Totta kai, jos se on sitä sun omaa aikaa, mitä sä intohimolla haluat tehdä, ja sillä sä pääset pois siitä sun oravan pyörästä, niin miksei, mutta itsellä se on ainakin taas aivan päinvastainen, että mulla on niin kuin, ei mulla tarvitse olla aikataulutettu homma, mutta mulla on niin kuin se, että mä makaan niin kuin kotona sängyssä, niin se on hirveintä, mitä mulle voi tapahtua, että et niinku, kun mä en niinku malta edes niinku mennä niinku nukkumaan, että pää aina huutaa. Ja sen takia mä kävin tuossa vähän ennen kesä alkuun neuropsykologilla, joka sanoi, että sun pitää välittömästi mennä ADHD-tutkimuksiin, mutta se vähän vielä työn alla. Että joo, kyllä selkeästi joku oikea lääkitys pitäisi saada kohdelleen, niin mieskin rauhoittu. Se voisi tehdä sulle ihan hyvääkin nimittäin, ja puhumattakaan perheestä, mutta niin. Ei mennä siihen vielä. Mutta joo, tämä on siis, jos yritystoimintaa ajattelee ihan siinä vaiheessa, kun sä perustat yritystoimintaa ja sä oot käyttänyt jotain netistä löytyviä laskureita siihen, että miten mun pitäisi mun työ hinnoitella,
ja sä lasket itsellesi kuukausipalkkaa, että no mun pitää myydä X määrä tuntihinnalla tietty määrä tunteja, että mä saan tämän kuukausipalkan, niin se mikä täytyy muistaa ja koittaa muistaa on siinä, että siihen täytyy laskea se lomaraha päälle. Kun sanotaan, että yrittäjällä ei ole lomia tai kukaan ei maksa yrittäjän lomia, niin kyllä ne maksaa. Ne asiakkaat maksaa sun loman, jos sä osaat hinnoitella se sun loman sinne tuntihintaan. Ja se pitää ottaa huomioon joka ikisessä kulussa tai laskutuksessa se, että onhan tässä myöskin minun tuleva loma otettu huomioon tässä hinnassa. Mutta myöskin tämä, että vaikka se alussa osaisikin laskea, niin välttämättä se, että meneekö ensimmäiset työmaat aina niin hyvin, että siitä saa se lasketusumman rahaakin, niin sekin on justiinsa siinä, että sen jälkeen, kun saat sen pohjakassa, niin sitten vaikka, no esimerkiksi mä joskus asennoiduin siihen, kun tein urakalla hommia, silloin kun oli niinku, mulla oli oma urakka siitä, niin mä mietin silleen, että okei, että mä oon laskenut, että mä haluan tästä keikasta saada niin kuin 25 euroa tunti niin kuin teoriatasolla. Mutta se, että jos siitä saa 20 tunti, niin se on niin kuin lopputulos, että se on hyvä. Mutta jos siinä nyt sattuu kaiken näköisiä sattumuksia, että siitä saa vaan 17, niin mä pystyn elää sillä. Niin sitä tapahtuu, sitten tämä on vaan niin kuin yrityksen mittakaavassa, se on paljon isompaa kuin se, niin kuin, mitä sä itse kun laski joskus silloin ihan työntekijänä jotain niin kuin urakkaa ja teki työntekijänä sitä, että joo, ja sitten voi tulla just kun sä oot ajatellut, että mä olin varannut nämä lomarahat tässä, niin sitten sulla hajoo joku työkone, mikä on elintärkeä sun yritystoiminnan kannalta, ja sitten se tavallaan se kesäloma menee sitten siihen työkoneeseen. Että nämä on sitä yrittäjyyden riskejä myöskin, mutta ehkä se pääsääntö on se, että jos aiot pitää sitä lomaa, niin kerrytä sitä lomakassaa koko vuoden ajan, että sulla on sitten varaa jäädä sinne lomalle. Koska tutkimusten mukaan, oliko näin, että puolet yrittäjistä pitää kesälomaa tai lomaa ylipäätänsä tarpeeksi. Ja joka kuudes yrittäjä kertoo, että on loppuun palaamassa, että ei pidä tarpeeksi lomia. Tai on muuten ylikuormittunut ja rasittunut. Että ei sitä voi väheksyä sitä, että kuinka tärkeää se lomaan pitäminen tai oli se sitten pidempi jakso tai lyhyempi jakso, niin kuinka tärkeää se on. Ja ennen kaikkea se, että toki se on vähän toimialan riippuvainen se, että miten pystyy pitämään lomia. Mm. Että eihän kaikilla toimialoilla kesä, jos on paras myyntisesonkin silloin, niin eihän sun silloin kannata olla kesälomalla. Vaan tai sun niin täytyy, vähän kuin mahdollista. Niin, että sun täytyy sitten miettiä, että kannattaisiko lomailla silloin, kun muut sitten ei lomaile. Ja sitten asennoitua siihen, että no, kesälomat ei ole mulle mahdollisia, mutta ehkä loppukesästä mä voin pitää sen oman lomani. Ja Suomessa sitä paitsi loppukesä alkaa olla ehkä parasta lomailu aikaa muutenkin. On kyllä se, niin kuin, mäkin aina pyrin silloin, kun olin vielä työelämässä, että se oli niin kuin elokuussa lähdin sitten mökille hetkeksi käymään, jos oli semmoinen mahdollisuus. Mutta toki, että sitten, että ennen kuin sieltä tulee joku sitten kysymään, että missä vaiheessa on tarpeeksi rahaa lomailla tai muuten, niin siihen voi sanoa varmaan se sama nyrkkisäännö, mitä itsekin on silloin joskus jo todella monta vuotta sitten kuullut, ja mun mielestä se on ihan varteutettava ja toimiva, että yrityksen taloudellinen tilanne silloin on niin kuin ihan hyvällä tasolla, jos yrityksen tilillä on aina niin kuin 10 tonni per mies, ja myöskin se yrittäjä on niin kuin se yksi tekijä. Eli jos sä oot yksin töissä, niin periaatteessa kun sä ostat tavaraa ja maksat tavaraa, niin aina sulla pysyy se, niin kuin, se on yli 10 tonni se summa, mitä siellä on tilillä, koska sitten jos se yksi keikka meneekin pieleen tai sä joudut ostaa uudestaan laatat johonkin projektiin, niin sitten sulla on se hätäkassa siellä. Mm. Että ei tarkoita sitä, että mulla oli parhaimpina hetkin 10 tonnen, vaan ei, kun sun pitäisi silleen, että se ikinä ei laske sen alle, ei edes silloin, kun sä meet lomalle, koska kulut juoksee silloinkin, tulee auton vakuutusmaksut ja kaikki, niin se on mun mielestä ihan hyvä nyrkkisääntö. Sitten se on taas turvallista palkata vaikka se uusi työntekijä, että siinä vaiheessa, kun sulla on tilanne, että sulla on aina se 20 siellä, niin sä voit hyvin mieli palkata se kaverin sinne töihin, koska sit sä pystyt maksaa ne palkat, kun palkat taas menee 2 viikon välein, olisi asiakas maksanut niitä ajallaan tai ei, niin palkat lähtee, niin kuin, mulla on mottona se, että mä en ikinä maksa niitä palkkapäivänä, mä maksan ne aina ennakkoon. Tai niin kuin, että palkkapäivä on perjantai ja se palkka katkoo aina niin kuin sunnuntaihin. Mm.
niin mä ilmoitan maanantaina tunnit, kirjanpitäjällä maanantai tiistaa, mä yleensä saan vuorokaudessa sillä ja sitten mä maksan palkan. Kun työt on tehty kuitenkin jo, niin. Ja tämä on semmoinen asia myöskin, mikä kannattaa ottaa huomioon siinä vaiheessa, kun se tilikausi päättyy. Ja aika monella on sitten tendenssinä vetää tili tyhjäksi yritykseltä palkkoina tai muuten, että ei tarvitsisi maksaa sitten yrityksen voitosta veroa. Se on typerää. Mutta, niin, no, mutta sen jälkeen sulla on sitten yrityksen kassa tyhjänä. Niin, mutta sitten taas on se kuitenkin hyvä, että sitten sinne jää vähän pelirahaa sinne ja sitten taas siitä pystyy, no kirjanpitäjät voi tarkemmin sitten sanoa, miten ne osingot menee, kun siitä saa pienen määrän sitten. Nyt mä joku suuttuu sieltä verotta. Ei se ole verotta se pieni määrä osinkoa, vaan se tarkoittaa vaan sitä, että siitä pienestä määrästä sä oot jo valmiiksi maksanut valtiolle se 20% vero. Vaikka lehdet aina kirjoittaa, että verotonta tulo on joku ihminen X saanut, niin ei. Se on, siitä on maksettu jo 20%. Yritys on maksanut sen voittoveron. Mutta kuitenkin niin se pikkuhiljaa sinne jotain jättää, koska muuten kaikki auto-ostot, työkaluhankinnat, onhan se kivempi tehdä, kun sulla on tilillä katetta suoraan. Että. Kyllä. Ja jotta se loma ylipäätään onnistuu, niin se täytyy suunnitella tietysti etukäteen, että harvemmin se onnistuu viikon varoajalla, että minä jään nyt pidemmälle lomalle. Varsinkin, jos sulla on suunnitteilla pitää pitkä loma, niin se täytyy alkaa suunnittelemaan hyvissä ajoin, lyödä se kalenteriin. Ja mikä kaikista tärkeintä on se, että pidät jumalauta kiinni siitä, että se on niin hankala sanoa asiakkaalle ei. Varsinkin, jos siellä on semmoinen hyvä psykologi sillä toisella päässä, joka osaa pikkusen lypsää yrittäjä omaa tuntua, että no ei tämä olisi kylläkö pikkujuttu. Ja sitten tässä kyllä nyt meidän äiti jää ilman niin sitten huoneistoa ja kuumakin on. Että niin nyt me ei saada meidän kesälomalle sitä terassia tulla valmiiksi. Niin. Ja sitten se yrittäjä on se, että no ehkä mä nyt voin tämän tehdä. Ja sitten soittaa seuraava ja sitten se on sillä, että no mutta kun olisi tämmöinen näin. Se pitää olla jumalauta jämäkkänä. Mm. Ei sun tarvitse selitellä asiakkaille, miksi sä ikään kuin sun kalenterias. Sä voit sanoa, että tässä välissä ei käy ennen tuota päivää ja tämän jälkeen taas käy. Ei sun tarvitse selitellä, missä sinä oot. Tarvittaessa voit sanoa, että ajattelin pitää tuossa lomaa, mutta sehän voi ajatella, että ei tuo yrittäjä tarvitse lomaa, mutta voisiko se lomalla tulla tekemään maalaamaan tämän meidän talo? No sitten just se, kun itsellä on ollut näitä silleen, että joo, että mä menen tuossa, että mulla on niin kuin ollut pidennetty viikonloppu, just se ollaan vaikka lähdetty laivalle tai johonkin, niin sitten kun asiakkaalle siitä sanonut, että joo, että en mä tuossa perjantaina, että me lähdetään siinä niin kuin laivalle. No mihin aikaan laiva lähtee? No, 3:00. No kerkisikö se aamulla tulla vähän tuosta tonne? Sitten mä oon monesti ollut siellä tekemässä taas. Mutta sitten se, että tai sitten just se, että varannut, että menee käymään jossain sukuloimassa tai muuta vastaavaa, niin sitten siitä äkkiä sitten meneekin, että on sitten jotain muuta tekemässä. Mutta nyt tänä vuonna, mä olin silloin, ennen kuin mun prätkä oli vielä valmis, niin mä ilmoittauduin lähteä aika isollakin porukalla Hollantiin sillä mun oma rakentamalla moottoripyörällä ja se oli vielä ihan kesken silloin. Niin se toi omalle sille ensinnäkin rakennusprojektille jonkun pisteen, että jossa se pitää olla ajokuntoinen, että pitää olla testiajot ja silleen säädetty ja kaikki. No en ollut kerennyt kunnon testiajoja edes tehdä, kun ei ollut aikaa tai niinku muutenkaan, mutta se, että mä lähdin ajamaan, pyörä oli aivan atomeena, se oli kasattu, sillä oli ajettu semmoinen maksimissaan 200 kilometriä, eli ei käytännössä juuri mitään. Ei ollut tietoa, että tuntuuko se penkki kovalta niin kuin vielä tunnin ajon jälkeen, koska en ole kerännyt tuntia ajamaan edes sillä putkeen. Ja mä lähdin sillä ajaa tosissaan Hollantiin. Meitä oli siinä mun porukassa, ketä ajettiin, niin meitä oli 9 ihmistä ja 8 pyörää. Ja siinä ajettiin sunnuntain lähtöä ja torstai aamuna sitten perille Hollantiin, niin siinä niin tuli ainakin pyörä koeponnistettua hyvin. Että. Mutta se, että kun sanoo asiakkaalle suoraan, että mun lähtee laiva tosta, että mä lähden moottoripyörällä, että meidät lähtee iso porukka, niin me mennään moottoripyörällä Hollantiin, että siellä on Suzuki Intruder Club Eurooppa miitti, niin sitten kaikki oli silleen, että ulkomaille, se niin kuin rauhoitettiin ihan täysin.
Että niin kuin, ei kukaan kyseenalaistanut sitä, että voisiko sitä venyttää tai tolleen. Niin kuin toivottiin vaan hyviä ajokeleja, niin kuin, et ei niin kuin, mutta ne osu kohdalleen. Takaisin tuli muutama tippa vettä niskaan, mutta ihan mä olin puolitoista viikkoa moottoripyörän kanssa. Ja niin kuin mä oon jotenkin ihannannut sitä minimalistista, tiedätkö, elämää. Tossa mä pääsin sitä, niin kuin, mä pakkasin aivan liikaa, siis ihan tuhottomasti liikaa. Mulla oli 60 litran rinkka ja niin kuin, olisi riittänyt se, että melkein vaihtobokserit ja sukat. Kun, jos niitäkään. Niin. Et ei antaa se, tuulen niin kuin, kuivattaa. Niin. Mutta se, totta kai se, että jos olisi tullut vettä ja tolle olisi ollut kylmempi keli, että oli jotain muutakin päällä. Mutta ajokamat on pakko pitää päällä, koska ne ei mahu reppuihin, koska ne on niin tilaa vievät. Ja kuitenkin tuommoisessa pitkässä ajossa ne voi olla vähän kiusallista vetää tuossa Saksan autobaanalla 160-170 vauhissa lipat. Niin parempi olla ne ajokamat päällä. Ja sitten kun huomasin, että jokaisessa maassa on kuitenkin vähän erilainen liikennekulttuuri kuin Suomessa. Ensinnäkin kaikkialla muualla on tiet paljon paremmassa kunnossa, mutta eniten minua pelotti silti ajaa Ruotsissa. Että siksi kun on ruotsalaisia, vaan miksi? Ei, siellä ohituskaistat oli parhaimmillaan 700 metriä. Siis niin kuin, että 700 metriä ohituskaista ja sitten molemmilla puolilla menee teräsvaijerit, niin kuin saat teräsvaijereiden niin kuin välissä käytännössä. Silleen, että jos sä vedät lipat siinä, niin se on henki satavarmasti pois. Suomessa kuitenkin on semmoisia metallikaiteita, joissa niin voi jopa ehkä liukua siitä alit tai tulla siihen osumaan, mutta kun siellä menee silleen, että useammassa kerroksessa niitä metallivaijereita, niin sitäpäin kun vedät, niin siinä ei ole mitään jäljellä. Se on ihan sama, mitkä ajokamat on. Ja sitten kun on vielä semmoisia niin i-palkkipilareita, joita sieltä tulee sitten asfaltista, niin se pelotti. Ja sitten kun ne ohitukset tosissaan, kun meitä oli iso letka ja ei me nyt kaikki vedetty aina kerralla rekoista ohitte, mutta sitten kun ne ahtaat oli loppujen lopuksi ne ohitusväylät siellä mennä. Ja niin se oli ainut paikka, kun pelotti. Ja sitten takaisin tullessa, kun kokeiltiin vähän, että pystyykö ajaa pitkää matkaa sitten autobaanaa, niin mentiin ohituskaistalle silleen, että joo, 170 vauhtia, että tämä on ihan kiva. Ja mä katsoin etukäteen, että sieltä takaa tulee, että pakettiauto joku semmoinen ohituskaistaa, niin siinä vaiheessa, kun meni ohituskaistaan, niin yhtäkin kato tuosta noin kainaloidaan, että siitä taustapeileistä, että eikä, siinä on vito on se, niin kuin tulossa niin kuin oikeasti takarenkaaseen jo, että nehän jo sit vitot ja transporterit, niin menee yli 2 markkaa siellä ohituskaistalla, niin todettiin vaan, että me ei mennä sille kaistalle kuin aivan hätätilanteessa, että et siinä tosissaan pitää olla melkein se 2 markkaa, että sinne voi edes mennä. Joo, ei kannata suomalaisen ajotuttumuksilla. Eikä ylipäätäänkään. Eihän sitä lomalla pitäisi kiire olla. Hmm. Tähän pitäisi vaan puksutella menemään. Mutta siis sehän on kato kokemus, että tolleen, että sä saat luvan kanssa niinku ajaa siellä niinku kovaa. On tietysti. Te olin kanssa lomalla Italiassa, niin kyllä siellä yleinen nopeusrajoitus pyöri siinä 140 huiteella oli siis. Hmm. Ihan siis nopeusrajoituskin, 140, et sillä mentiin sitten. Ja kyllähän siihen ei vänkärin paikalta kuulunut mitään mussutusta kuin normaalisti kuuluu, mutta täällä ikään kuin se, tällä mennään ja hyvä auto alla, niin mikä siinä mennessä. Itse olin kanssa, viime kesänä olin 3 viikkoa lomalla ja se jäi tyngäksi. Ja hyvissä ajoin päätin, että ensi kesänä, eli nyt sitten menneenä kesänä, niin pidän sitten kunnon lomaan. Ja se vähän lipsahti vahingossa sitten vähän pidemmäksi, kuin mitä oli suunnitellut. Mutta että mä jäin. Kesäkuussa käytiin 1,5 viikkoa, oltiin Italiassa, mutta tavallaan sulla jäi 1,5 viikkoa siitä tynkään, että sä voi varalta myynyt sitä mihinkään. Ja sitten kävin tekemään jonkun pikku asennuskeikan ja sitten oli 5 viikkoa sitten putkeen. Sitten heinäkuussa ja tuohon elokuun alkuun. Ja täytyy sanoa, että oli loma jo niin pitkä, että alkoi sitten edellisenä perjantaina, kun tiesi, että urakka alkaa, niin alkoi jo ahistaa. Oli sillä, että jumalauta, pakko lähteä sotkemaan itsensä työpaikalle. Mutta siinä auttoi se, että kun oli suunnitellut myöskin aikataulun etukäteen, että tiesi, minkälainen sotkuremontti alkaa ja purkamista ja kaikkea, niin maanantaipäivän olin aikatauluttanut pelkästään materiaalin hakuun ja siihen, ehkä myöskin siihen henkiseen latautumiseen ja orientoitumiseen. Niin ei se sitten kun
pääsi työmaalle, niin sehän oli vanhasta muististahan se menee. Että ei siinä mitään. Mutta siinä toteutin sitä, mitä on saarnannut, eli sitä suunnitelmallisuutta. Ja toki mä nyt sanon, että kun mäkin olen alkanut yrittäjäksi ehkä näin vanhemmalla iällä, jos nyt vertaa tähän nappulaliikaa, joka tuossa lauteiden toisena päässä on, niin on jo ehkä sen verran metrejä takana, että se on mulla itsestäänselvyys jo niin kuin semmoinen asia, että elämässä on muutakin kuin työ. Ja on tärkeitä asioita muodostunut itselle elämän aikana, mistä haluaa pitää kiinni. Ja sitten niitä on pakko päästä myöskin toteuttaa. Niin sitten ehkä se ymmärrys siihen loman tärkeyteen on sellainen sisäänrakennettua, että se on itsestään selvää, että mä pidän lomaa, koska mä haluan olla lomalla. Ja se ei ole niin pakottava tarve myöskään sitten siinä mielessä, että jos sattuu olemaan yrittäjänä semmoisella alalla, mistä tykkää, niin sittenhän se työkään ei tunnu pahalta. Niin, sä et tarvitse semmoista niinku happihyppelyä siinä välissä, vaan pikemminkin. No itsellä on ainakin se, että aika harvalla työmaalla on niinku vituttanut tehdä jotain töitä. Se on yleensä joku yksittäinen työvaihe tai joku tämmöinen, mutta siis ei se työ varsinaisesti niinku pikemminkin niinku tuntuu, että no en ole ollut ikin terapiassa, mutta voisin kuvitella, että se on itselle jotain samankaltaista, että saa keskittyä ja touhuta menemään ja näkee se kädenjäljen ja se on jotenkin rauhoittavaa. Ja sitten kun se on itselle, se on myöskin niin tuttu ympäristö, että niinku, se on tietyllä tavalla kuin kotona olisi. Et se on omassa elementissään siellä, kun sitten taas verrattuna silleen, että joku tuommoinen teennäinen kahvikutsu puvut päällä, niin se on niinku, mä en tiedä mitään niinku pahempaa. Istuu hiljaa siellä ja kuunnella jotain puheita puku päällä, niin se on niinku, mikä mä näen niinku semmoinen, että 2 tuntia sitä, niin mä tarvitsen pari päivää niinku toipumiseen niinku työmaalla vaan ainoastaan töitä. Mutta rakennusalan työ ja yrittäjän näkökulmasta etenkin on siinä mielessä myöskin, että sullahan väkisin tulee semmoisia mikrolomia projektien välillä monesti. Ja toki niinku projektit vaihtuu, sulla työnkuva vaihtuu, työn tempo vaihtuu, intensiivisyys ja kaikki tämmöinen, että sekin jo tavallaan, jos sen ajattelee, niin voi mieltää mikrolomiksi, jos tämmöistä voi puhua, että sulla voi tulla päivä tyhjää tossa, ehkä puoli viikkoa. Niin, tai käyt aamupäivällä vaan tekemässä jonkun keikan, niin sulla on loppupäivä vapaata, niin sit sulla on sitä omaa aikaa, menee pelaa se kierroksen golfiin, mutta edes niitäkään ei ole nyt kerennyt kyllä tänä vuonna. Ja sehän on myöskin lomailussa, yrittäjän lomailussa tärkeää, miksei kenen tahansa lomailussa tärkeää se, että sitten kun sä jäät lomalle, niin sun kannattaa myöskin pyrkiä siihen, että sä et oo töissä mielessäs, sä et laske urakoita, suunnittele tulevaa, niin kuin siinä määrin, että se, sä et päästä sun aivoja narikkaan kertaakaan. Siis yli puolet palkansaajalomailijoista tekee jossain vaiheessa lomaa töitä. Niin, katsoo sitä työsähköpostiensa tai muuta. Yrittäjillä se on varmaan suurempi osuus. Et täytyy tietysti pitää huolta sitä kassasta. Jos sulla on semmoinen toimiala, missä sä toimit yrittäjänä ja sun täytyy varmistaa tiettyä kassavirtaa tai mitä tahansa, niin sun täytyy huolehtia, että ne on kunnossa sillä tavalla, että sä pysyt itse sitten jäämään levolle, koska mikään yritys ei kaadu siihen lyhyen lomaan. Mutta se voi kaatua tonkin voi tehdä suunnitelmallisesti. Niin, mutta se voi kaatua se yritys siihen, että sä palat loppuun. Kyllä, mutta tonkin taas, kun mä tiesin, että mulla on koko ajan työntekijöitä töissä sen ajan, ja mä sanoin sille, että mulla oli kypäräpuhelin, mä sanoin, että jos tulee semmoinen pakollinen tarve, niin mieti 2 kertaa, että voiko mä nyt aluksi soittaa niin kuin, tälle toiselle työntekijälle tai jopa niin kuin työmaan vastaavalle, tai jos on jotain niin kuin, jostain vaikka Weberin tuotteesta tai kysymyksiä, niin soittaa sinne Weberin niin kuin, tuoteneuvontaa. Et se ihan viimeinen oljenkorsi on se, että soittaa mulle, et jotta ei tulisi niitä puheluita. Mutta taas voi olla silleen, että jos en mä nyt halua sitä, että mulla riittäisi se, että mä sanon vaan, että tätä tohon, niin se on asia sillä selvä. Että kun sitten et jätkät seisoisi sen niin kuin, 1,5 viikkoa, mitä mä oon lomalla. Mä sanoin, että ihan hätätilanteessa voi soittaa, mutta toivottavasti ei tule. Että yrittäkää nyt pärjätä. Mutta sitten se, että mä kuitenkin päätin sen, että
siinä mä niin kuin en avaa sähköpostia ollenkaan niin kuin sinne ajossa, enkä sieltä niin kuin takaisin tulossa. Että ainoastaan siellä, niin kuin, kun oltiin siellä sitten niin kuin tämän niin kuin miittialueella, siellä leirintäalueella, niin siellä mä niin kuin teen vaan sen, että mä avaan sähköposti, katon vaan aluksi, että onko mitään niin kuin elämä- ja kuolemakysymyksiä, mutta en lähde vastailemaan, ellei ole. Ja toinen asia, että mä laitan ne laskut sisään, mitä mä oon ne lähettänyt. Ja jos ne ei ollut lähettänyt, mä sitten laitoin työntekijöille heitä, että niin kuin, onko nyt varmasti kaikki. Ja sitten mä seuraava kerran katoin taas konetta, kun olin kotona. Mutta sieltä reissustahan mä sain Euroopan hienoin intikkapalkinnon, joka on koko Eurooppa-miittien historiassa eka kerta, kun mikään palkinto tulee Suomeen. Ja nyt tuli sitten ykköspalkinto, mutta mitäs voit veikata, että mitä mua, kun emäntä, kun tuli kotiin, niin mitä mä vastasin mun emänelle, kun se kysyi, että no miten reissu meni? Mä sun mielen käppyrät on niin outoja, että kerro vaan. Niin, totesin, että sen verran hyvin, että ensi vuonna mä lähden Belgiaan. No mitäpä se rouva siihen sanoi sitten? Sanoi, että kyllä se sopii, mutta hän tulee kans. Mä tuu vaan, mutta mun kyydillä. Se on semmoinen peräkärryhankkija. Niin, tämä tulee suoraan koneella. Mutta siis ensi vuonna, kun on Belgiassa, vielä en tiedä päivämäärin, niin ei pääse aikatauluttaa sitä sinne. Mutta se oli niin kun syy, minkä takia mä olin heti sitä mieltä, kun niin kun jo siellä, niin kun päästiin siihen reissun niin kun siihen kohteeseen, niin oli silleen, että tämä on niin kun hyvää lomaa mulle. Että tässä niin kun, mä en miettinyt, mä sain tarpeeksi tekemistä siihen niin kun oman pääsisässä niin kun syrjäyttää kaikki ne naulapyssyt ja sun muut tuolta korvien välistä. Ja tässä niin kun piti keskittyä johonkin tiettyyn asiaan, tehdä mielenkiintoista asiaa, nähdä uusia paikkoja, syödä hyvin. Niin sai semmoista niin kun oikeasti uppoutua tarpeeksi mielenkiintoiseen pois siitä niin kun normaalista. Niin sitten mä totesin, että vaikka mä oon ollut jossain niin kuin mökillä tai tolleen, niin oon mä silti tietyllä tavalla ollut semmoisessa niin kuin työmuodissa, semmoisessa suorittamisessa. Ja silleen, tossa noin, kun sä oot ihan eri ihmisten kanssa ja niin kuin uppoudut siihen omaan maailmaan, niin mä olen saman tien sitä, että ensi vuonna lähden uudestaan. Toi on tärkeää just, että löytää sen oman väylän, millä se, mikä, että ottaa lomasta kaiken irti ja mikä toimii mulle. Itse on myöskin vähän sellainen, että vaikka mä joskus haaveilen kesämökistä tai olisi kiva rakentaa itselle mökki, mutta sitten jos mä ajattelen mökkilomailua, niin musta ei ole siihen, että mä olisin koko kesä jossain mökillä. Mm. Koska mitä vittua sä teet koko kesäisellä mökillä? Kalastat. Niin, mutta sitäkin jaksaa tiettyyn pisteeseen. Tokihan sitten, kun sulla on se mökinrauta jossain, niin sullahan menee siihen, että se on työleiri, että sä tavallaan teet. Sehän kuuluu siihen mökkeilyyn, että pidät pihapiiristä huolta ja kunnostat sitä saunarakennusta ja korjaat vesivahinkoa tuolta. Ja, että tavallaan sehän on sitä joillekin sitten sitä terapiaa ja sitä lomailua, joo. Mutta että itse kaipaa kuitenkin sillä tavalla aktiviteettia, että vaikka osaankin ihan ottaa rennostikin, niin kyllä musta on kiva käydä paikoissa ja nähdä asioita ja päästä liikkuun. Että jos olisi jossain viidesaa tai hehtaari saaressa, missä olisi mökki, niin kyllähän siinä alkaisi nuppisekua, jos sinä pyörisit ympyrää niin. Vaan. Mutta sulla on kuitenkin silleen, että sä haluat mennä niinku lentäjälle kohteeseen X ja sitten lentää sieltä pois. Ei mitään nähdä, semmoista, niinku. Kyllähän mä oon tehnyt polkupyörämatkailuakin, että eihän sinä. Niin, no. Mutta tietenkin siinä taas ei se maisema ihan niin paljon niinku vaihuttaa, että äkkiä sä et ole niinku tuolla ulkomailla silleen nähdä täysin eri kulttuuria. Vaikka sanotaan, että suomalaiset ja ruotsalaiset, tanskalaiset, että olisi niin kuin, että hyvin samankaltaista, niin on hyvin paljon eroa. Tanskalaiset on tosi huono Englannissa. Ja puhutaan, että Saksassa, niin kuin, että siellä pärjää Englannilla. Ei. Yksikään huoltoasema tai niin kuin ravintolassa ei puhuttu sanakaan englantia. Niin kuin vessaa, niin kuin piti, hyvä, että ei pitänyt ottaa kullia ulos ja niin kuin näyttää tätä kuselle. Että ne ymmärsivät, että nämä on vessa. Kysyit suomeksi, että missä täällä on vessa. No, mutta
Se suomalainen kuuli ulkona tuolla huoltoaseman pihalla huutaa, että vessa. Mutta se, että niin kuin miten niin kuin Saksassakin oli yksi huoltoasema, jossa niin kuin ne valutti ne pistoolit sieltä ihan niin kuin tippu koko ajan polttoainetta. Ja sitten siellä oli sahanpuruun levitetty vaan sinne huoltoasemalle. Niin kuin niiden pumppujen viereen. Ihan siis se haju, mikä siellä, jokainen tietää miltä niin kuin bensa haisee. Mutta sitten kun se haisee niin voimakkaalta, että silmät rupeaa valuttaa siitä, että Travemündessä siis Saksassa. Justi sen, kun lähdettiin siitä lautalle, kun tultiin takaisinpäin Malmöön, se mentiin lautalla, niin siinä sitten kun tankattiin, niin oli kyllä semmoinen, niin kuin siellä huoltoasemalla ei yhtään se pidempään vietetty aika, kun tankattiin ja otin muutama kuva äkkiä jatkataan matkaa. Mut toi on taas itsellä, niin kuin mähän koko talven, niin kuin, no porukka kysyy, että milloin mulla oli aikaa, mut iltaisia öisi. Rakentaa niinku sitä mopoa, mutta sitten taas se, että sehän oli mulla se oli mulla semmoista niinku oikein niinku mikrolomailua. Mein sen jälkeen saanut 9 muksut nukkumaan ajan tallelle, rupeaa siellä niinku rakentaa mopoa ja sitten sille että okei, kello jossain vaiheessa kello 12, kello 1 voisi mennä kotiin. Mutta se, että mä oon niinku täysin omassa zonessa siinä ja tekemässä ja sitten vielä kun tuli niin kuin Eurooppa Meetin Best Bike-palkinto ja sitten kun Suomessa oli, Suomen Meetti oli himoksella, niin sielläkin tuli Suomen niin kuin hienoja intikkapalkintoja. Että sitten vielä siitä saa niin kuin palkinnon, että tulihan siitä ihan niin kuin pirun hyvä setti. Ja kyllähän se, niin kuin, sen lomahan voi olla just se pienempikin ja se on enemmänkin se niin kuin korvien välinen se niinku asia, että missä vaiheessa saat sen niinku tietyllä tavalla sen niinku työmoodin pois, että ja itsellä on moniala yrittäjä kuitenkin, teen sitten näyttelijähommia ja äänituotantoa ja muuta sitten aputoiminimen kautta, niin sitten ja nyt on syksyllä pari kuukautta teatterissa pelkästään ja että mulla sillä tavalla katkee myöskin tää ihan tää raksasykli aina säännöllisesti johonkin muuhun, niin ehkä sekin myöskin tauottaa niin omaa hermoa sitten, omaa mieltä sitten pelkästään niin yhdestä työstä, niin ehkä se on sitten, ei rasitu ehkä myöskään niin paljon, jos kuormittus koko vuoden aina odottaa sitten syksyllä, elokuussa alkaisi odottaa jo seuraavaa kesälomaa, niin sitten se olisi aika sellainen kuluttava ajatustapa kyllä. Tämä on niin kuin, nyt näki, kun porukalla on loppu lomat, niin mä katsoin somessa ja mä niinku jollain tavalla, niinku, totta kai tää on niinku monena vuoteen ollut, mutta jälleen kerran kun taas tuli sitä, että paskaa palata töihin ja niinku, että no onneksi on uudet lomat varattu ensi vuoden juhannuksen lähdetään tonne silleen, että niinku, itse vaan kattelee silleen, että miten joku voi päästä omaa elämänsä noin paskaa happeen. Että sulla, niin kuin ainut, mitä sulla on elämässä, sä mietit sitä seuraavaa lomaa, että niin kuin siinä vaiheessa sulla on ihan väärä ala. Jos et sä sitä... Ehkä se ei ole koko totuus, mitä silloin suusta pääsee, mutta no, sanotaan mutta siis, marmatuskulttuuri Suomessa hetkittäin, mikä vallitsee ihan yrittäjienkin keskuudessa siitä ylipäätään yrittäjyydestä. Että nyt tietysti, kun tätä äänitetään, niin edellinen päivä oli yrittäjäpäivä, niin ehkä moni yrittäjä on myöskin omassa pikkumielessään ajatellut itseään yrittäjänä ja mitä kaikkea se tarkoittaa just sulle, ehkä ne on hyviä hetkiä myöskin palata siihen, että onko omassa yritystoiminnassa kaikki just silleen, kun pitää, ja jos tuntuu, että ei ole varaa pitää lomia, niin ehkä sit kannattaa tarkistella hinnoittelua ja tämän tyyppisiä asioita. Mm. Että ottaa niin kuin reilusti vastuu siitä omasta hyvinvoinnista ja omasta yrittäjyydestä ja määritellä itsensä uudelleen yrittäjänä, jos tuntuu, että on joku asia pielessä, koska ei ne murehtimalla hirveänä parane. Ääneen niin. Murehtimalla ehkä hyvällä tuurilla, jos sulla on joku elämäntapa coach just siinä lähettyvillä, mutta muuten kannattaa ryhtyä tuumasta toimeen ja kokeilla. Edelleenkin rakennusalalla pätee vanha vitsaus siihen, tai missä tahansa yrittäjyydessä, että jos joka ikinen tarjous menee läpi, niin olet liian halpa. Se on, no itsellä on kyllä silleen, että se
mä pyrin viettämään mahdollisimman vähän aikaa sen niin kuin koneen ääressä, kun mä en yhtään dikkaa niistä paperihommista, niin meillä kyllä se onnistumisprosentti on vähän turhakin hyvä. Mutta sitten taas toisaalta tietyllä tavalla mä pyrin sitten siihen, että mä niin kuin se turhan työn niin kuin minimoin siellä. Niin kuin, mä siinä vaiheessa niin kuin käydään läpi asiakanssa suoraan, että mikä niiden budjetti on, mitä sillä budjetilla saa ja sitä kautta lähtee katsomaan. En mä edes lähde semmoiseen kilpailutukseen, että hei, että me nyt kilpailutetaan tässä, että 20 yrityksen kesken, kuka teistä tekee kaikkein halvimmalla. Selkeä se, ketä tekee, niin kuin se osuu tehdä halvimmalla, niin me vielä todetaan, että te ette saa ostaa tarvikkeita, vaan me haetaan ne itse tuosta Latviasta tyyppisesti. Ja sitten se projekti myöhästyy, koska he ei saanut Latviasta tarpeeksi ajoissa haettua tavaraa ja semmoista. Niin kuin, niin haluatko se semmoiseen lähteä? En. Haluatko mä edes tarjota niistä? En. Onko se turhaa käytettyä aikaa? Niin kuin aivan ajan hukkaa. Et ne ihmiset, ketä haluaa sitä harrastella, ja mä ymmärrän sitä, että vertaillaan kilpoja, niin kuin hintoja, mutta myöskin se, että tietyllä tavalla asiakas sitten kun ottaa meiltä työ, niin se saa, asiakas ostaa meiltä se mielenrauha myöskin. Et niin kuin, jos ei pysty meihin luottamaan, niin älä sitten edes pyydä meitä töihin lähtökohta. Se on myös tietyllä tavalla siinä se. Mutta sitten tuosta vois käydä vaikka tuommoinen, koska monella uudella yrittäjällä on sitten just se, että jollain tavalla pitää niin kuin olla sitä päästä hetkeksi pois. Niin mikä sulla on, kerro vaikka joku sun normaali tuommoinen viikonloppuloma, että joku tuommoinen vaikka kesäaikana tai jostain, että mistä, mikä semmoinen, mitä sä oot sä viikonlopun aikana tehnyt jotain semmoista tosi siistiä tai silleen, että joka on saanut sut aivan niinku lomafiiliksen päälle tai silleen, että joku esimerkki. Tietysti, jos on perhettä, niin perhehän velvoittaa tietyissä asioissa olemaan läsnä ja tietysti arjesta kannattaa opetella löytää ne pienet hetket siihen, että voit keskittyä siihen, mitä sun ympärillä on. Ja toki kotona helposti voi niin kuin notkahtaa tietokoneen ääriin ja tsekkailee meilejä ja muuta. Luonto on sillain tosi tärkeetä. Ihan tuommoiset niin kuin luontoretket. Mun mielestä pääkaupunkiseutu tässä tapauksessa, kun itse täällä asun, tarjoaa ihan mielettömiä paikkoja luonnossa tosi lähellä. Ajat 20-40 minuuttia vaikka Kirkkonummelle päin, niin sieltä löytyy käsittämättömiä ulkoilualueita, missä voi käydä tekemään termarikaffet ja eväät mukaan ja lähtee käymään perheen kanssa vaikka muutaman kilometrin hyvin huoletulla metsäretkellä. Niin sehän on ihan parasta terapiaa. Sen jälkeen käy vaikka arkiruosta poiketa, niin käydään porukalla syömässä jossakin. No meilläkin on toi, että mä oon pyrkinyt siihen, että kerran kuukaudessa mennään perheen kanssa. Se on ihan niinku semmoinen, ihan suoraan itse siitä lähtien, kun lähden yrittäjäksi, niin silloin niinku otin sen tavoitteen, että kerran kuukaudessa me mennään perheen kanssa niinku jonnekin niinku syömään jotain. Myöskin se, että mä haluan myöskin, että muksut oppii silleen, että ja se, kun mennään syömään, niin se mäkkärit, kaikki tämmöiset on niinku täysin niinku no zone. No kun Johnessa, niin sitten se, että mennään jonnekin vähän paremmin syömään ja ollaan niin kuin perheen kanssa silleen, että totta kai se kuulostaa aika harvalta, mutta siis vähintään, että se niin kuin menee kerran kuukaudessa jossain käymään. Ja no itsellä tähän, että mikä niin kuin yksi viikonloppu, niin mä tuossa tästä pari viikkoa sitten, nyt rupeaa kroppa olemaan palautunut, niin kävi ajaa sillä omalla mopolla, kun niin paljon kuunteli sitä, että ei tuolla pyörällä voi ajaa pitkään ajoa, että kädet tuolla taivaassa ja sun muuta vastaavaa, niin mä sitten niin kuin olen pitkään sitä miettinyt, joskus ehkä ajaa rautapersiä, niin kävi sitten ajamaan rautapersiajon, niin huvise kullalla. Niin. Tiedätkö, kuinka paljon se on minimisuoritus? Oliko se 1600 kilometriä? Joo, 1600 tai sitten 1609, riippuu, tekeekö kilometriversion vai tämä yleisemmän mailiversion. Niin. Mailiversiossa tulee se 1609. Niin. Nyt siellä nimi on virallisesti Suomen sekä sitten tuossa Jenkkien Iron Butt Organization. Iron Butt Organization.
järjestön. Mä vice president tuossa IOPAD organisationista. Mutta se oli niin kuin, ei se ehkä fyysisesti, tai joo, oli se rankka, että 800 kilsaa oli niin kuin helppoa. Ei mitään ongelmaa, että mä tiedän sen, että mä voin lähteä tästä saman tien ajamaan 800 kilsaa ja vielä sen jälkeen on ihan täysin pelikuntoinen. Että vaikka mä sinä yönä mä nukuin tosi hyvät yöunet, jopa 5 tuntia. Ja sitten aamu 6:00 tai vähän ennen 7:00 ajaa ja vähän ennen 7:00 sitten taas perillä. Niin eka 800 kilsaa ei mitään ongelmia, sen jälkeen pikkuhiljaa rupesi niinku oikeasti se perse olemaan niinku puutua. Ja vikat niinku 200-400 metriä oli niinku pelkästään vaikka seiso. Ja joku sanoi, että pitää jatkaa matkaa, kun ajattelin porukassa on turvallisempi. Totta kai, kun etenkin kun osa ajasta öisin, niin pitää jatkaa matkaa. Niin mä tunsin sen, niinku, vaikka mä seison, että saman tien se niinku kipu rupesi niinku tuntumaan ihan jo ajatuksen voimalla sille, että mä menen istumaan tuohon ja rupesin sattumaan. Mutta se on enemmän niinku henkinen sit loppujen lopuksi suoritus, koska siinä vaiheessa, kun sulla on kädet rupeaa olemaan väsyneet ja sille, että vaan tahdonvoimalla puristat sitten sen niinku läpi. Mutta se on tässä mielessä just kannatan sitä, että ihmiset hankkis harrastuksen, joka on mielekäs. Elikkä harvassa on ne ihmiset, mitä mäkään tunnen, kenellä ei ole mitään harrastuksia. Se harrastus ei tarvitse olla siis mitään liikunnallista välttämättä. Aina positiivista, jos on liikuntaa. Mutta että vaikka kitaran soittoa, jos sä viikonloppuna ehdit nappasta kitaran käteen ja opettelet jotain biisiä tai rämpyttelet vartin, niin se kuitenkin se on jotain muuta kuin se, mitä sä arkena teet tai ehdit tehdä. Varsinkin jos on perhettä, niin jos sä satut soittelemaan kitaraa siinä ilta puhteena kotona, niin tulee kyllä heti mieleen, että olisi tässä pitänyt kyllä tuo astianpesukonekin tyhjentää ennen kuin tässä vaan rämpytellä. Että oli se mitä tahansa, sienestystä tai koiran kanssa ulkoilua tai musisointia tai liikuntaa, lukemista, miksei jollekin voi olla se vaikka elokuvissa käynti, mutta se, että joku harrastus, mikä vie ajatukset muualle, niin semmoista kannatan kyllä. Joo, että kyllä se on. Ylipäätään, no itsellä mulla on aina ollut niin kuin harrastuksia välillä, niissä on kerännyt enemmän välillä vähemmän. Niin kuin, totta kai niin kuin tavoite oli, että tänä vuotena olisi vähän enemmän päässyt pelaamaan golfia. No en ole saanut järjestettyä aikaa, se on piru hieno laji, mutta se on ainoa mikä siinä on ongelma, että se vie aikaa tosi paljon. Et sitten taas, että jos sä viikonloppuna haluat olla perheenkin kanssa ja sitten sä menet pelaamaan 9 tai 10 maissa lähtee rundi, niin se on äkkiä se siinä alkulämmittelyt ja sitten lopputurinat, sitten hetki istutaan niin kuin perinteisesti sitten klubitalolla juodaan yleensä yli yhdet bisset tai se, niin kuin käydään läpi, mitä kierros meni ja tollain. Niin, aamu 2. Niin äkkiä siinä on mennyt se 5-6 tuntia. Niin. Ja sitten silleen, että no mites tänään vielä tekisi, niin sitten jos oot vaikka sopinut, että on jotain muita harrastuksia tai pitää viedä muksua johonkin jalkapalloa tai muuten, niin äkkiä se sitten sä et saa sitä mahutettua sinne aikatauluun. Mutta yksi niinku ehkä niinku tässä loppukesän hienoimpi hetki oli se, että tuo mun tytär nyt meni kato kouluun. Ja sitten mä olin etukäteen suunnitellut työmaalle silleen, että joo, että tälleen niinku tehdään. Ja sitten mä tajusin siinä edellisenä päivänä, se oli keskiviikko ja torstaina alkoi koulu. Mä laitoin asiakkaalle ihan pokkana vaan viesti, että mietin vaan mielessäni, että mun tytär menee huomenna kouluun, että mun emänällä on vapaa päivä, että se voi sitä saattaa sinne, mutta niinku, miksi mä en siitä ole messissä? Onko se työ mulle tärkeämpi kuin se muksun niinku tärkeä eka koulupäivä? Niin sitten mä totesin vaan, laitoin asiakkaalle viesti, että pahoittelut, huomenna en tuu työmaalle, että tyttärellä alkaa, on eka päivä koulussa sieltä. Niin sieltä tuli vaan että se vastaus, että mitä se perhe menee edelleen, että iso arvostus ja peukku. Ja niin kuin, mä myöhästytin projektiin ihan vaan mun omasta henkilökohtaisesta niin kuin syystä. Joo. Ja asiakkaalla tuli täysi ymmärrys siihen. Ja se on just näin, kyllähän
siis suurin osa asiakkaista on myöskin perheellisiä, ja nämä on asioita, mitkä on niin kuin se elämässä tärkeitä, ja on tiettyjä kohokohtia elämässä, mistä kannattaa yrittää priorisoida, että niihin pääsee mukaan, koska ne tapahtuu todennäköisesti vain kerran elämässä. Niin totta, ne on hienoja muistoja sulle ja toivottavasti sille lapsellekin, jos se vielä muistaa ne viime vuoden päästä. Kyllä mä uskon, että se muistaa, koska ei se kuitenkaan ihan, kyllä mäkin muistan sen ajan, kun menin silloin kouluun, että silloin oli niin kuin molemmat vanhemmat messissä, ei välttämättä muista sitä, niin kuin miten siinä on puhuttu siinä, mutta muistaa se fiiliksen ja muistaa sen niin kuin hetken, että kyllä mä samalla tavalla sitä mietin silloin itse silleen, että no okei, sinne menee emäntä, mutta miksi mä en ole siellä, että miten multa vaaditaan, että mä niin kuin pääsen sinne, no silleen, että ei mitään, silleen, että mä ilmoitan asiakkaalle, että sori, mä en huomenna pääse, mä en vähän pelkäsin, että sieltä voi tulla jotain kitinää, ja sitten mä olisin vaan vastannut silleen, että niin kuin teen pidempää tai muuta. Mutta niinhän se on. Et niinhän mä muutenkin pystyn päättämään sitä, että mä jonain päivänä teen pidempää ja toisena päivänä lähden aikaisemmin, koska mä aikataulut määritän. Ja lähtökohtaisesti kannattaa opetella ajattelemaan myöskin se, että ne asiakkaat automaattisesti ajattele negaation kautta asioita. Mm. Että ylipäätään koko ihmiskunnan vitsaus on, että ajatellaan niin, että ihmiset ajattelee negatiivisesti ja pahasti, vaikka oikeasti niin kuin, kuitenkin loppupeleissä ihmiset ovat hyviä. Mm. Näinpä. Mutta onko meillä tämä lomakierros ole käsiteltynä? Voisi tähän loppuun ottaa muutamalla sanalla tosissaan sitä, että mitä tältä kaudelta odotetaan. Ja ensinnäkin paikka. Kerro sä paikasta. Sä tällä kertaa järjestit paikan ja tää on ihan... Joo. Me olemme kauppakeskus Lauttiksessa, Lauttasaaressa. Ja totta kai, kun itse on lauttasaarelainen, niin tämä on minulle... En nyt voi sanoa, että tämä on tärkeä paikka, tämä Lauttis, koska tämä on uudisrakennus. Mutta joitakin vuosia Lauttasaaressa on ollut uusi kauppakeskus. Ja bongasin täältä hyvän tilan ja oli yhteys kauppakeskukseen ja meillä on täällä mahtava yhteistyö nyt sitten. Kiitos siitä koko Lauttikselle, että saadaan olla täällä ja meillä on täällä hieno lasikoppi, mistä pääsee ulkopuolelta seuraamaan meidän lähetystä. Tänäänkin on muutamia tässä, hyvin huomaa, kun porukka tulee tuosta ja sitten ne jää pysähtymään ja tuijottamaan ja sitten yrittää tässä vain jatkaa normaalisti. Älkää ihmetelkö, jos silmät välillä tälleen vaeltaa, niin se vaan johtuu siitä, kun tässä porukka menee ohitti ja vilkuttelee ja sun muuta. Niin. Mutta että ehdottomasti saatiin erinomainen studio aikaiseksi. Niin kuin ketkä meitä somessa seurailee, niin on nähnytkin, että tätä ollaan täällä pykätty paikalleen. Niin täällä on hyvä olla. Saatiin hyvä studio. Meillä on tosi hyvä kausi tulossa. Meillä on jälleen kerran on taattua asiaa intohimoisille asiantuntija. Tai miten se nyt sanoisi? Meillä on tarjolla asiantuntijuutta ihmisille, ketkä sitä tarvii. Niin. Huonosti sanottu. Mutta myöskin niistä, mitä me saatiin, me kyseltiin teiltä somen kautta tuossa Instagramista, että mitä aiheet on. Ja mun mielestä niistä aiheista me ollaan niinku tosi moni saatu niinku toteutettua. Ja totta kai jotain niistä aiheista jää sitten mahdollisesti seuraavaan kauteen, mutta Mutta pääasia on se, että me saatiin kausi taas pystyyn. Tämä on jo neljäs kausi. Meillä on yli 60 jaksoa nyt jo valmiina. Ja sehän osoittaa vaan sen, että tätä tehdään sen takia, koska tätä halutaan kuunnella. Niin siksi me tätä tehdään. Ja ihan mielellään tehdäänkin. Minusta tämä on ihan mahtavaa vaihtelua meidän raksahommiin kyllä. On, ja myöskin se, että tämä on hyvä tapa niin kuin pohtia eri asioita ja niin kuin käydä noita yksityiskohtia läpi, joita välttämättä ei niin kuin, itsekin oppinut tämän niin kuin Raksapodin tekemisessä niin kuin paljon uutta ja pystyy sitä hyödyntämään sitten tuolla työmailla ja muutenkin sitä tietoutta ei voi ikinä olla liikaa. Ei. Ja sitten voidaan paneutua oikeasti asioihin. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka rakennusliimoista. Ennen oli eri keepperiä, niin tällä kaudella voitte kuuntelijat viisastua vaikka niistä pikkusen tarkemmin. Joo, ja sitten joku niinku, esimerkiksi mietitään niinku, vaikka niinku
uretaani, miten se on ihan perussettiä, mutta kuinka paljon siinäkin on kaikkea teknistä ja kuinka paljon se on muuttunut ja et cetera. Mutta siis kuitenkin niin sitten ammattina raksani, niin yksi mitä mä itse niinku kanssa tietyllä tavalla fiilistelen, niin sieltä tulee meille vieraaksi yksi ehkä rakennusalan niinku epäkiitollisin ja tommonen niinku homma, eli rakennussiivooja. Ainakin näin mututuntumalla ja yleistäen, niin se voi olla sitä, mutta niin. Mutta saa nähdä, onko se sitä. Niin, mutta siis... Mutta joo. Tämäkin on ennakkoasenteita monesti ja tota, sitten tämä voi opettaa sen, että asioita ei kannata ajatella heti sen perusteella, mitä ensimmäisenä tulee mieleen. Niin, mutta viime kädessä, siinä vaiheessa kun me poistutaan työmaalta, niin kuka tulee tekemään loppusiivouksen? Kuka sitten noituu meidät sitten ylimpää helvettiin, kun me ollaan jätetty sinne vähän laastijäämiin johonkin tai muuta vastaavaa. Että se tota... Ja sitten ne tekee kans kaikkea muutakin, mutta tota, kuitenkin, että meillä on putkari ja muutakin tulosta asfalttimiestä ja että mielenkiintoista. Ja sitten yksi, mistä on tullut paljon kyssäreitä teiltä, että näitä, että mistä johtuu hinnan nousut, niin se on kans yksi semmoinen ihan ehdoton, mitä mä odotan innolla. Ja ihan perushuoneiston remontti, tasoitteista puhutaan, kun... Menet kauppaan ja menet tasoitehyllylle, niin siellä on aika paljon kaikennäköistä tarjolla, niin mistä sitä tietää, että mistä aloittaa ja mikä sopii mihinkin ja muuta, niin paneudutaan ihan tämmöisiin yksinkertaisiin asioihin, jotka joillekin on itsestäänselviä, mutta ei esimerkiksi minulle aina ole itsestäänselviä, koska tuotteet kehittyy ja koko ajan tulee lisää ja näin poispäin. Niin mitkä on semmoiset perustasoitteet, mitä kannattaa niinku lähtökohtaisesti lähteä niiden kautta rakentaa sitä repertuaalia, että ja ennen kaikkea pidetään yllä tuota rakennusalan positiivista fiilistä ja mainetta. Se on juurikin se näin. Se on meidän tämä agenda. Agenda. Mutta joo, siinä rupeaa olemaan meidän lomat käsitelty jotain karkeita vähän nyt palasta tuosta, että mitä tulevaisuus tuo tullessa. Että. Kyllä, ja mitä me aletaan se odottelemaan ensi kesän lomia. Niin. No se on sitten se aikana, että se on vielä paljon, se muuten nyt muuten, mitä muuttuu omassa päivärytmissä niin kuin kanssa, että kun muksulla on, kato lomat, kato kun koulut ja tää, niin eihän mulla on, mä oon viimeksi, silloin kun on ollut itse kouluissa, niin on ollut tietyt niin kuin kesälomat, syys, niin kuin, onks kevätloma, en mä tiedä, mutta niin kuin kuitenkin talvilomat. Ja, talvilomaa ja pääsiäisenä saattaa niin. Olla, on tietysti muutama päivä. Mutta se on yleensä niinku työmaatkin aika hiljaista, koska rakennusalalla yleensä nämä niinku, helatorstai, niin se on, että mä oon ollut helatorstai melkein aina töissä. Ja sitten se niinku käytännössä tehdään torstai töitä ja perjantai ollaan sitten kotona. Se on vaan, kattokaapa joku kerätä helatorstaina työmaita, että siellä tota, tai sitten ne on niinku tehnyt sen jo valmiiksi perjantainkin sisään, mutta ei se... Rakennusalalla kuitenkin se on noin pidemmät viikonloput, mitä ihmiset arvostaa, että eikä niinkään yksittäisiä vapaa-päiviä. Niin, siellä ei niin uskonnollista porukkaa ole. Kyllä. Sitten kun tulee se 4 päivän tauko töihin, niin kannattaa ottaa niistä mahdollisimman paljon irti. Jep. Katsoa Netflixiä ja juokkaa liian. Nimenomaan, että siinä vaiheessa... Onko tämä sitten, että niinku kaljaa ja viskiä ja sitten perhe lähtee karkuun? Niin, paskaahan tässä on jaottu koko ajan. Oikeasti kaikki vaan haluaa katsoa Netflixiä. Joo, ei mitään. Mukava päästä tekemään kautta sun kanssa ja eiköhän tästä jatketa. Joo, ei muuta kuin kerran viikossa joka torstai taas uusi jakso tiistai. Tulee. Tiistai. Tiistai. Sanoinko mä torstai? Sanoin, joo. Joo, että kato, nyt vaan, tässä on ollut liian pitkä tauko. Ja loma on tarpeessa. Niin, että liikaa on ollut lomalla, et itsekin sekaisin. Mutta joo, noniin. Joka tiistai. Ensi viikkoon. Moro. Moro.